Me ollaan täällä keskellä Ahvenanmerta menossa Ruotsin Sandhamniin ja vapaavahdista on ruvennut kuulumaan nurinaa, että ei saa nukuttua kun alkaa tulla korvista verta. Ja lähdettiin jäljittämään tätä syytä ja pikkuhiljaa jäljet johti tänne veneen takaosaan. Ollaan siis matkalla Tallship Raceen keskellä Ahvenanmerta. Ja katsottiin tänne peräsinkoneen huoneeseen, niin siellä se on. Ohjaushihna pistetty kulkemaan väärää kautta tuota tolppaa tossa. Se hinkkautuu puhki siitä. Elikkä tämä korjataan kun päästään Ruotsiin. Sitten avomerellä viitti alkaa aukaisemaan sitä. Mitäs Joonas siihen? Terveisiä! Terveisiä Laiskalla! Tässä on tehty karhun palvelus.